Ja niin huomenna rupeaa sitten tutisemaan paikat. SM-finaalit edessä Porvoossa. Vanhat kiistakumppanit PSS ja erä kohtaa siellä ja millä mielin sä lähet siihen otteluun? Kyllä me lähdetään, niin kuin tosiaan se on, että ollaan PSS:n kanssa tarvottu näitä niin sanottuja finaalia kultapelejä ja hienoa saada PSS siihen hommaan mukaan ja kaksi parasta kohtaa jälleen kerran ja kovat on odotukset. Missä piilee tuo ottelun ratkaisuavaimet? Kyllä ne yksilöissä piilee tällä kertaa ja itse asiassa piilee useasti peleissä, mutta se on vaan nyt se kuuppa on se yksi juttu, mikä pitää äärettömän kylmänä. Millaisessa iskussa siniset on? Siniset on hyvä iskussa. Meillä ei ole tällä hetkellä mitään loukkaantumisia, pientä vatsavaivaa ja tämmöistä, mutta saadaan kyllä jätkät nippuun. Miten sä niin veikkaat huomiseksi lopputulokseksi ja yleensäkin tämän ottelusarjan tulokseksi? Nämä on vähän semmoisia mun mielestä henkimaailman juttuja. Mulla on se tuo omassa päässä, mutta mä sanon vaan, että tulkaa kaikki katsomaan, niin tiedätte sen tuloksen. Eli ei muuta kuin tervetuloa. Tervetuloa. Jep, moi. Moi.